Ja tervetuloa taas joka jouluisen perinteen pariin. Kyllä, se on taas täällä, nimittäin Case-kalenteri. Me avataan 24 päivää putkeen CS-keissä ja toivotaan, että sieltä tulee jotain hyvää. Ja jos joku on valmis maksamaan sun hölmöilys, eli kaiken tämän järjettömän tuhlaamisen, niin siitä kannattaa pitää kiinni. Jonka myötä luojan kiitos tämän päivän video ja koko tämä Case-kalenteri on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä CS-keisarin kanssa. CS-keisari on kotimainen, nopea ja luotettava palvelu, jonne sä voit myydä kaikki sun CS-itemit. Ja sä saat niistä maksun sun suomalaiselle pankkitilille oikeana rahana. Eli ei enää mitään Steamia myymistä ja sen jälkeen ihmetellä, että no, mitä sillä rahalla tuolla Steamissä tehtäisiin, vaan nyt sä voit oikeasti turvallisesti ja helposti muuttaa sun CS-inventorin unohdetut itemit oikeaksi rahaksi. Ja sillä rahalla sä voit ostaa vaikkapa joululahjoja tai pistää sen sukan varten pahan päivän varalle. Sun taas CS-keisari tuot videon kuvauksessa olevasta linkistä ja mene sivun oikeaan alanurkkaan, klikkaa chat-ikkunaa ja aloita myyntitoimeksianto. Se tulee jossain vaiheessa siellä muutaman klikkauksen päästä kysymään sulta, että onko sulla jotain kampanjakoodia, ja siinä kohtaa kannattaa mainita Case-kalenteri. Nimittäin kaikki, jotka myy itemeitään CS-keisarille tämän joulukuun aikana 2024, osallistuu automaattisesti arvontaan, jossa voi voittaa mun tässä Case-kalenterissa unboxaamia itemeitä. Eli kaikki punaiset ja kultaiset, koska niitähän tulee ainakin 2 tai 3 tässä kalenterissa vai mitä, tulee arvottavaksi kaikille, jotka käy myymässä jotain CS-keisarille tämän joulukuun aikana. Ja jos jostain kumman syystä käy niin, että sieltä ei tuu sitä kultaista, ei käydä sitä punaista, niin ei hätää. Mä tuun kyllä tekemään trade-uppeja, jotta me saadaan sitten siinä ainakin 1 tai 2 punaista itemiä jakoon. Mutta jos me viime vuotta muistellaan, niin silloin me avattiin 427 laatikkoa. Eiköhän me tänä vuonna päästä ainakin suht lähelle sitä. Viime vuonna myös käytettiin 2166 euroa laatikoihin, niistä sitten tuli takaisin 366 euroa. Suurin osa niistä itemeistä itse asiassa vieläkin mulla tuolla mun inventorissa jemmassa. Mut nyt lähdetään katsomaan, mitä me unboxataan tämän Case-kalenterin aikana. Suuri kiitos vielä CS-keisarille tämän Case-kalenterin mahdollistamisesta. Käykää myymässä teidän CS-itemit tuolta videon kuvauksessa olevasta linkistä, jos kaipaatte vähän ekstra taskurahaa. Se onnistuu ihan käden käänteessä. Tyypit, eiköhän polkasta Case-kalenteri käyntiin. Kuten tiedätte, 24 päivää putkeen availlaan CS:ssä Caseä. Tää on ihan järjetöntä puuhaa. Mä teen tätä, jotta kenenkään muun teidän ei tarvitse sitä tehdä, koska näistä tosiaan niin harvoin tulee yhtään mitään. Tänään me avataan uusinta laatikkoa, mitä tähän peliin on lisätty, nimittäin galleria-aselaatikkoa, eli Gallery Caseä. Näitä me avataan tänään 20 kappaletta, ja näiden hinta on avaimineen päivineen 65 euroa ja 20 senttiä. Tästä se lähtee. Jos me saatais ensimmäisessä luukussa se kultainen itemi, niin se olisi todella eeppistä. Myös toi Glock 18 kultahammas kyllä maistuisi, kuten tiedätte. Tästä boksista tämä on niitä skinejä, mitä mä aidosti oikeasti itse haluaisin, ja myöskin tämä M4. Ja sit taas tietysti kukri. Se on myös erittäin tervetullutta. No, eiköhän lähdetä availemaan. Tästä se nyt lähtee. Case-kalenteri vuosimallia 2024. Ja tuolta avaa ja pidä. Tosiaan, jos pelatte CS aktiivisesti, niin oikeasti kaikista fiksuinta on lähteä vuokrailemaan näitä caseja, koska sit sä voit sillä yhdellä avaimen hinnalla viikon nautiskella kaikista noista skineistä, mitä tämä boksi tarjoilee. Ja toi ominaisuushan tuli kaikki laatikoihin tässä pelissä ihan vastikään uuden päivityksen myötä, joten nyt kenenkään ei periaatteessa tarvitsisi availla enää caseja. Saa nähdä, miten se tulee vaikuttamaan tulevaisuudessa hintaan. Sieltä tulee Field Tested AUG Luxus. Toi on mun mielestäni erittäin kaukana luksuksesta, mutta kyllä se vaan pitää aina aloittaa sinisellä itemillä nämä Case-kalenterit. Sehän olisi aivan uskomatonta, jos me saataisiin sieltä kultainen heti ensimmäisestä. Se olisi niin kuin siinä. Mä en enää jatka tätä kalenteria. M249 hypnoosi jysähtää seuraavasta boksista. Ja tyypit, tiedättekö muuten mitä? Mä tuossa oikeasti kävin vähän tarkistelemassa. Ja kyllä, tämä 2024 vuosi on 10. vuosi, kun mä teen tämmöistä Case-kalenterisisältöä. Oh, come on. Olisit antanut sieltä sen liilan. Desert Eagle Calligraphy. Siis oikeasti, tää on siis 10. vuosi tätä hölmöilyä. Nyt jos koskaan meidän täytyisi nähdä se kultainen täältä. Siitä edellisestä Case-kalenterin taikahetkestä on hetki, ja sieltä kalenterin ensimmäinen pinkki. Ekana päivänä jo pinkki. We like to see that. Epicentrumi tulee sieltä. Ja se on Wellborn. Totta kai se on Wellborn. Mutta silti näyttää mun mielestä ihan hyvältä. Toi on kyllä tosi trippaava skini. Mä en oikein itse henkilökohtaisesti välitä tosta, mutta eiköhän tolle. Jos ei muuta, niin jonkinlainen trade-up contract-paikka jossain vaiheessa tätä kalenteria löydetä. Ja sieltä meille tulee Tango.
R8-revolveri. Tiedätte kyllä, mitä mieltä mä oon siitä. Sen täytyy nyt jäädä. Mutta 10. vuoden kunniaksi tämä perinne on taas alkava ihan hyvin. Kuitenkin 20 keissiä heti ensimmäisen luukkuun ja sieltä tulee USP 027. Aika mitään sanomatta skin kyllä tuokin. Mä en oo tätä boksia tosiaan avannut ihan hirveästi, koska mä en oo mun tähdillä näitä ihan kauheasti lunastellut näitä bokseja auki. Mutta olisi tosi kivoista, että tulisi vähän jotain variaatiota, eikä tämmöistä hypnoosia. Nää duplikaatit, mikään muu ei ärsytä tässä enempää kuin nää duplikaattiskinit. Ja mä toisin just muuten, että keissien avaaminen, sehän hidastuu nyt ihan kaikilla lopullisesti, koska tuossa aina kysytään, että haluatko pitää ja haluatko vuokrata, se niin kuin varmistaa sitä. Stättinä tulee sieltä hei ensimmäinen liila tässä kalenterissa, metrokartta. Jaa, missä kunnossa, onko tollaselle ottajia, en tiedä. No niin, sieltä ollaan nyt otettu sinisiä ja liiloja, eli nyt olisi ihan tosi hyvä hetki sitten vaikka ja pinkkiä, ja olisi hyvä hetki ehkä antaa se punainen tähän. Okei, statti dessu. Täällä saattaa olla jotain arvoa, jos joku tykkää tämmöisestä field tested. Jos joku tykkää tuommoisesta kuvioinnista, mitä ainakin joskus 2000-luvun alkupuolella aika kovasti ihmiset tykkää statuoida omalle iholle, niin ehkä ne tyypit on nyt kasvanut aikuisuuteen, ja ne on löytänyt nyt sitten kaiken perheellistymisen keskeltä aikaa kynärille, niin ne ehkä voi arvostaa tuota skinia. En mä tiedä, mitä mä jäppän. Tässä tulee olemaan vaikeat 24 päivää, kun taas loppuu jutut kesken, kun me avallaan näitä keissejä. Nimittäin suunnitelmissani olisi tämän keiskalenterin osalta availla kaikki keissit läpi, mitä CS on julkaistu näistä aselaatikoista ja uusimmasta vanhimpaan. Joka tarkoittaa sitä, että huomenna meillä on luvassa kilowattikeissejä. Ne on toisiksi uusin boksi tässä pelissä ja niin edelleen. Ja 41 laatikkoa taisi olla avattuna, tai siis julkaistuna anteeksi tässä pelissä, näitä aselaatikoita, ja sun odotetaan tosiaan kaikki nuo matkamuistot sun muut, niin kyllä tässä 24 päivän aikana melkoinen niin kuin läpileikkaus saadaan tästä CS-keissien historiasta samalla. Come on nyt, te elää nyt anna taas sitä hypnoosia. Siis yrittääks tää peli nyt hypnotisoida mua jotenkin siihen uskomaan, että hei, tää on hyvä juttu, Eeta. Tää on niinku, tästä tulee hyvä. Se yrittää varmaan nyt vaan istua. Tää on nyt tätä, kun mä aina keksin jotain selityksiä ja uskomuksia. Oh my god, se meni se punainen klokki ohi. Hei, come on! Mä yritän vaan selittää täällä ja uskoa, että tää peli yrittää jotenkin sanoa mulle jotain piiloviestejä lähettää, mutta se, kyllä me ollaan tiedetty ihan alusta asti, että ne on täysin turha. Jos sieltä jotain on tulossa, niin sit se on tullakseen. Tää peli ei yritä sanoa meille yhtään mitään, vaan yrittää... Ei. Sieltä tulee lisää luksusta. Ja Battles Garreniana tietysti. Eipä siinä mitään. 5 yritystä vielä tähän joulukuun ensimmäiseen päivään, joka on muuten sunnuntai. Katsotaan, olisiko siinä jotain sunnuntain taikaa, pyhäpäivän taikaa. No ei ainakaan tää pyöräytys näitä kovin hyvältä. Se tulee MP5-statiikka. Edelleenkään en ole löytänyt sitä MP5:n hienoutta tässä videopelissä, jonka takia tuota en todellakaan ole ekuipannut itselleni mihinkään. Ja jatketaan. Siellä on kaikki noin R8, MP5, toi M249 hypnoosi, kaikki ne mukavat tutut rivissä. Anna nyt sieltä vaikka skarri. Miten sä oot antanut yhtäkään skarria vielä? Anna vaikka semmonen. Mitä hittoa? Jos sä nyt olet sinisiä itemettässä antamassa, niin anna tulla vaan. Skarri. Hei. Come on. Hypnoosi. 2 boksia jäljellä. All right. Eipä siinä mitään. Taitaa näyttää nyt siltä, että se case-kalenterin ensimmäinen luukku. Nice. Okei, liila. We take those, kuten tiedätte. Turbiini. Field-testeri. Ja eri valaistuksessa toki näyttää hienolta toi. Mut joo, siinäpä olikin ton skinin erikoisuudet. Mut joo, nyt näyttää siltä, että ellei tästä viimeisestä ihmeitä tapahdu, niin ensimmäisestä luukusta ei päästä nautiskelemaan mitenkään erityisen legendaarisesti. Mutta liila tuli. Tästä mä jostain syystä tykkään. Tää on Factory New vielä. Oho, tällä gallerikeisillä on tällä hetkellä paras ROI, eli Return of Investment. On olemassa tuommoinen sivusto kuin CS ROI, missä näkyy, että mikä boksi ja se minkä boksin itemit todennäköisimmin tuottaa eniten takas raha. Älkää kattoko sitä, se on ihan... Sen perusteella ei todellakaan kannata keissejä avata, mutta nyt tavallaan, jos mietitään, niin tää saattaa olla ihan arvokas. Ei mitään hajua, mitä tää maksaa, mutta se näkyy sitten tuossa editissä ruudussa. Mutta tää on kyllä hieno.
saatan jopa ottaa itselleni nämä käyttöön. Mulla on tällaiset jo entuudestaan, mutta ei factorynyyn, joten tää on ihan kiva. Mut hei, yllättävä kyllä, ensimmäisestä luukusta tuli muutama liila ja jopa yksi pinkki, eli ihan hyvä alku, sieltä tuli tää episentrumi. Ja muuten niin no sinistähän se oli, mutta ei tullut pelkkää sinistä 20 putkea, se on mun mielestä niin hieno juttu ja sitä kannattaa ehdottomasti juhlistaa. Tästä se tyypit taas lähtee 10. vuosi ja tässä kohtaa pakko sanoa, että tämä on todennäköisesti viimeinen case-kalenterin vuosi, joten nyt jos koskaan kannattaa tuunautua paikalle katselemaan, on ehkä hyvä lopettaa tämä 10. vuoteen juhlavuosi ja kaikkea. Avataan taas tuttuun tapaan jonkun muun rahoilla. Suuri kiitos CS Caesarille tämän kalenterin mahdollistamisesta. En todellakaan laittaisi omia rahojani tänne. Jos haluat myydä sun CS-itemit, niin kotimainen toimija CS Caesarin nopea, luotettava, superhelppo. Ei mitään vaaraa skämmätyksi tulemisesta. Rahat tulee sun suomalaiselle pankkitilille ihan välittömästi, kun noi itemit saat sinne myytyä. Käy tuolta videokuvauksesta klikkaamassa linkkejä ja muista siinä myyntitoimeksiantoa tehdessäsi ja tarjousta kysyessäsi, niin mainita se koodi case-kalenteri. Eli kun teet kaupat joulukuun aikana käyttää tuota koodia case-kalenteri, niin oot mukana arvonnassa, jossa voit voittaa tästä case-kalenterista unboxattuja itemeitä. Jättäkää ihmeessä videolle yläpeukkoista tykkästä. Muistakaa tilata kanava, ettei missaa tätä 24 päivän case opening putkea ja muita pelivideoita, mitä tänne tippuu näiden ohella. Nähdään taas huomenna, tyypit, se on moro.